Ja täältä tulee meidän joukkueiden tunnusbiisit Samppanjaa ja Kultaa. Hyvä. Ja sitten täällä mun vieressä on mun kaimani Salla. Eli välillä tuntuu, kun toimistolla ollaan ja huudetaan Sallaa, niin me käännetään aina monesti molemmat, että ketäs nyt huudetaankin. Eli onneksi olkoon maailmanmestari Salla Kyhälä ja sama kysymys kuin Jonnellekin, että mikä nyt tuntuu? Ihan mahtavalta tuntuu. Lisää. Montako kertaa olet ollut maailmanmestaruuskisoissa mukana? Tämä oli 4. kerta. Anteeksi, 5. kerta mukana, mutta 4. mestaruus. Kuka sut sai lähtemään ringetteen aikana? Vanhemmat totesivat, että on niin ylivilkas lapsi, että täytyy pistää harrastamaan jotain. Ja kun muutettiin Tuusulaan, niin vei sinne ringetteen kokeilemaan ja sille tielle on jääty. Montako vuotta sä kaiken kaikkiaan oot pelannut? Kyllä tässä nyt 23 vuotta ainakin on pelattu. Eli voidaan sanoa, että ringette on myös elämäntapa. Kyllä, ehdottomasti. Ja suuri osa ystävistä on ringeten parissa ja perhe on vahvasti mukana. Ja, joo. Oot ollut pelaamassa myöskin Kanadassa. Mitä sinulle jäi käteen siitä reissusta? No 4 vuotta yhteensä Kanadassa. Et kyllä se on mahtavia kokemuksia, et ei ainoastaan niinku oppinut lajista ja niinku valmennuksesta siellä, mutta myös niinku maan eroja ja ihan mahtavia kokemuksia. Miten sä arvioisit sitä? Oot pelannut sekä Suomessa että Kanadassa. Että miten meillä, jos puhutaan harjoituskulttuurista, niin miten meidän harjoituskulttuuri eroaa? Kyllä mun mielestä ehkä vähän ammattimaisempaa Suomessa ja heillä olisi siitä opittavaa, mutta on meilläkin paljon heiltä, että jotenkin niinku se asenne on siellä tosi mahtava ja et kun peli alkaa, niin se on niinku napse, ne on valmiita lähteä peliin ja on niinku monta asiaa puolin ja toisin, mitä hyvää voisi niinku tuoda toiselta toisille. Mitäs muuta sä ehdit tekemään kuin pelaamaan ringetteen? No töitä ringeten parissa, eli lajin levitystä paljon ja juniorivalmennusta, että yritän kouluja, eskareita ja ykkösiä, yritän vähän tutustuttaa ringetteen Espoon kiekkoseuran ja sitten Ringetteliiton kautta. Niin ja sitten vielä tosiaan niin pelaat ja sitten opiskeletkin, eikö ollut näin? Joo, eli liikuntaneuvoista tässä samalla sitten opiskellaan, että urheilun parissa suurin osa ajasta menee. Hyvä, kiitoksia Salla.